No siis tosi hyvillä mieli, että meillä on ollut nyt uusi pyörä testissä ja nyt oltiin Saksassa ja pari päivää ja oli testien nopein, niin se toi taas niinku uutta potkua tähän hommaan, että kun on vähän painittu siellä koko alkukausi ja nyt sitten näytti taas vähän valoa, niin mä uskon, että tämä lähtee kääntymään tästä. Tauolla se on vähän rentouduttu ja mietitty ja järjestelty asioita uudestaan, niin kyllä mä ihan luottavaisin mieli lähden taas seuraaviin kamppailuihin. No siis tietenkin se varmasti tuo paljon mahdollisuuksia niin kuin mullekin kuin muillekin kuskeille ja näkyvyyttä Suomelle ja varmasti tuo niin kuin lisää kuskejakin, kun saadaan esille tätä moottoripyöräilyä, niin varmasti löytyy niitä potentiaalisia kuskeja, kun alkaa täältä nuoremmat ja vähän loppumaan täältä Suomessa, niin kuin ei niitä enää ole niin paljon, mitä joskus aikoinaan oli, niin varmasti tulee niin kuin lisää uusia tulevaisuuksia. Me ollaan muutama kerran käyty kattoon, mutta ei sinne viitti paljon lähteä hiippailemaan alas, kun siellä on työt käynyt. Mutta on mä käynyt katselemaan sitä ja ihan hyvältähän se näyttää.